Poliisista terve! Minä olen Sami Ruusuvuori ja olen Helsingin poliisisoittokunnan ylikapelimestari. Tänään poliisisoittokunnan lastenvideolla kerromme teille tärkeää poliisiasiaa 112 hätänumerosta. Sen lisäksi katsomme, kuinka Rosvo ja poliisileijona seikkailevat suuressa musiikkitalossa ja päivän soittimena esittelemme teille Käyrätorven. Helsingin poliisisoittokunnassa on 43 soittajaa ja monta erilaista soitinta. Puhallinorkesterin kuuluu 3 erilaista soiteryhmää. Puusta tehdyt puopuhaltimet, metallista tehdyt vaskisoittimet sekä komppi- ja lyömäsoittimet. Tänään esittelyvuorossa on vaskisoitin, josta Marja kertoo seuraavaksi lisää. Moi! Mä oon Marja ja mä soitan Helsingin poliisisoittokunnassa Käyrätorvea. Eli Käyrätorvi on vaskisoitin ja näitä kaikkia vaskisoittimia yhdistää se, että ne on metallisia soittimia sekä niiden kaikkien päässä on tämmöinen suukappale. Näihin tehdään ääni silleen, että ensiksi pörisytellään näitä huulia yhteen. Suukappaleella se kuulostaa tällaiselta. Sitten kun se laitetaan torveen, niin se ääni muuttuu tämmöiseksi. Voidaan tehdä myös vähän hassumpia ääniä. Leikkimään kädellä, mikä on täällä kellossa. Ja ne äänet muuttuu tämmöiseksi. Käyrätorvella soitetaan yleensä orkesterissa, mutta nyt mä soitan teille yksin. Ja tää on semmosesta elokuvasta kuin Frozen. Olemme juuri saaneet tiedon, että Rosvo on murtautunut suureen musiikkitaloon. Seuraavaksi luvassa poliisileijonan seikkailut. Rosvo on päässyt sisään suureen musiikkitaloon murtautumalla ja pälyilee ympärilleen. Mistä hän ovesta menisi seuraavaksi? Rosvo ei tiedä, että sisään murtautuessaan ohikulkija oli nähnyt tapahtuman ja soittanut hätänumeroon 112. Hälytys on siis annettu ja poliisi on tulossa paikalle. Eikä Rosvo tiedä siitä mitään. Tuossa ne ovat, hienot kultaiset torvet. Ne minä varastan. Mutta sitä ennen muistoksi selfie. Jostain kuuluu ääniä. Se on poliisi. Mikä Rosvolle nyt neuvoksi? Poliisileijona etsii häntä ja pois ei pääse. Pakko piiloutua. Poliisileijona ihailee hienoja fanfaaritorvia seinällä.
missä se rosvo on. Rosvo oli ovela ja selvisi vielä säikähdyksellä, mutta mietittävää riittää. Kuinka tästä eteenpäin? Poliisileijona ei anna periksi ja etsii vielä varmasti rosvoa. Tarina siis jatkuu. Täällähän on varkaita, hei, siellähän on varkaita. Kulta on viety, joku huuta apua, hei, täällähän on varkaita. No, mitäs silloin tehdään, mitäs silloin tehdään, mitäs silloin tehdään? No kutsu poliisi 112, kutsu poliisi 112. 112, 112, kutsu poliisi 112, hei! Minä tarvin apua. Ei, sinä tarvit apua. Huoli on suuri, minä olen eksynyt. Ei, minä tarvin apua. No, mitäs silloin tehdään? Mitäs silloin tehdään? Mitäs silloin tehdään? No, kutsu poliisi 112. Kutsu poliisi 112. 112, 112. Kutsu poliisi 112. Kutsu poliisi 112. Kutsu poliisi 112. 112, 112. Kutsu poliisi 112. Hei! Hei kaikki! Mikäli on hätätilanne, voit soittaa aina numeroon 112. Ambulanssi, palokunta, meripelastus, sosiaalitoimi ja tietysti poliisi. Vastaa kysymyksiin rauhallisesti, äläkä sulje puhelinta ennen kuin saat siihen luvan. Tiesitkö muuten, että puhelimeesi on saatavissa sovellus 112 Suomi? Voit ladata sen yhdessä vanhempiesi kanssa, ja apu on vain yhden painalluksen päässä. Sovellus kertoo hätäkeskukseen, missä sinä olet. No nyt kaikki muistaa 112 hätänumeron, eikö vain? Tänään opimme myös, miltä käyrätorvi näyttää ja kuulostaa. Tiedätkö, mikä on kotiosoitteesi? Mikäli et, niin kotitehtävänäsi on opetella se ulkoa äidin tai isän kanssa, että osaat tarvittaessa pyytää apua 112 hätänumerosta. Jos sinulla on oma puhelin, niin toisena kotitehtävänä sinulla on ladata siihen hätänumeroäppi 112 Suomi. Ja ladatkaapa se saman tien perheen jokaiseen puhelimeen. Seuraavassa jaksossa puhutaan kiusaamisesta ja jännitetään, kuinka rosvon käy. Moi moi!